Luetaan yhdessä. Muinainen maailma, osa 1. Tänään luemme pienen tekstin historiasta. Kertomuksen jälkeen katsotaan muutamia sanoja ja ilmauksia. Muissa videoissa selitämme muita sanoja. Muista kirjoittaa kommentti, mikä sana tai muoto kiinnostaa sinua, ja me kerromme siitä seuraavassa osassa. Oletko valmis? Aloitetaan. Ensimmäiset sivilisaatiot kehittyivät Lähi-idän suurten jokien hedelmällisillä rantamailla. Näillä kasvavilla yhteisöillä oli monia yhteisiä piirteitä. Kehittyvä hallintojärjestelmä, kirjoitustaito, kaupungit sekä suuret julkiset rakennukset. Ravinnon tuotanto kasvoi keinokastelun kehittyessä ja maanviljelyyn tarvittiin vähemmän väkeä. Sen seurauksena monet muuttivat kaupunkeihin käsityöläisiksi ja kauppiaiksi. Kasvaessaan kaupungeista tuli hallitsijoiden voimakeskuksia. Kehittyi keskushallinto, joka hallitsi armeijaa, kauppaa sekä ruoantuotantoa. Oikeusjärjestelmät kehittyivät ja yhteiskuntaan alkoi muodostua erillisiä luokkia. Kun väestö kasvoi, yhteisöt alkoivat taistella keskenään maa-alueista, kauppareiteistä sekä luonnonvaroista. Kuvassa sinä näet sanojen perusmuodot. Sana kasvava tulee verbistä kasvaa ja tarkoittaa sellaista, joka kasvaa. Yhteisö on ryhmä ihmisiä, jotka asuvat yhdessä esimerkiksi samassa maassa tai kaupungissa. Sana kehittyvä tulee verbistä kehittyä ja tarkoittaa sellaista, joka kehittyy nyt. Kasvava ja kehittyvä ovat presenssin aktiivin partisiippeja. Kehittyessä on e-infinitiivi. Me käytämme tätä muotoa, kun haluamme näyttää, että kaksi toimintaa tapahtui samaan aikaan. Keinokastelu kehittyy ja samalla tulee enemmän ruokaa, eli ravinnon tuotanto kasvaa. Myös kasvaessa on e-infinitiivi. Kaupungit kasvoivat ja niistä tuli keskuksia, joissa toimi hallitus. Huomaa, että sana kauppa ei tarkoita vain myymälää, jossa myydään tavaroita. Kauppa tarkoittaa myös koko prosessia, kun ostamme ja myymme tavaroita. Sen lisäksi kauppa voi tarkoittaa yhtä tapahtumaa, kun jokin tavara myydään ja ostetaan. Esimerkiksi jos minä ostin edullisen auton, voin sanoa, että tein hyvän kaupan. Thank you.
Tämä aihe jatkuu seuraavassa osassa. Kirjoita kommentti ja kerro, mikä sinua kiinnostaa.